Löysin netistä sattumalta tämän kilpailun ja mielijohteesta päätin osallistua siihen. Ja suureksi yllätykseksi lopuksi voitinkin tämän. Nyt jatkossa sitten aion osan voitosta sijoittaa tulevaan hiihtolomaretkeen ja tuleva kevät sitten näyttää, että mitä muuta tulee tehtyä. Summan suuruus oli jo kyllä yllättävä. Puhelinilmoituksen jälkeen ajattelin, että olen ymmärtänyt tämän summan väärin ja oletin sen olevan jotain 95 tai 950 €, mutta se selkisi sitten vähän myöhemmin, että mistä todella oli kyse.